yritän ehtiä vähän enemmän keväällä. Joo. Joo. Katoitko, mikä meillä on teema tänään? Vapaa-aikaa. Joo, vapaa-aika ja vapaa-ajasta mä ajattelin, että me puhutaan nyt mediasta. Eli media. Ja mä laitan nyt tähän ensimmäisen kuvan. Mikä tämä on tässä kuvassa? Kuvassa on televisio ja en muista mikä on remontti. Ei ole remontti. se on tiedätkö sanan kaukana? Joo, on kaukana ja lähellä, niin tämä on kaukosäädin. Se tulee sanasta kaukana. Joo, kyllä. Se on niin kuin remote control. Ja se on niin kuin myöskin toi kauko. Se on niin kuin kaukana, far. Ja se on niin kuin kaukana. Ja sitten säädin on niin kuin se kontrolli. Se on, sä voit esimerkiksi, sulla on vaikka oven. Sä voit säätää, kuinka monta sataa astetta on lämmin uunissa tai autossa voit säätää, change settings siellä tai jotakin, niin verbi säätää. Kaukana plus säätää. Pitkä selitys kaukosäädin. Hyvä. Onko sulla telkkari kotona? Onko sulla televisio? Joo, televisio. Telkkari. Joo. Ja joskus me puhutaan myös telkka. Siis onko sulla kotona traditionaalinen televisio? Mikä on traditionaalinen televisio? Meillä on televisio kuin sama. Joo, koska mulla monta vuotta mulla ei ollut televisiota, koska mä käytän paljon internetiä ja mä katson esimerkiksi YouTubesta tai Ylen uutiset tai joku, niin mä en normaalisti tarvitse televisiota, mutta mun lapsi sanoi, että kaikilla kavereilla kotona on televisio, niin mun oli pakko ostaa. Joo, ymmärrän. Joo, meillä on Kuubassa. Joo. Meillä on telkkari. Eli se on televisio. Sama. No, nyt se näkyy vähän huonosti. Näin. Joo. Mitä sä teet televisiolla? Yleensä katso jotain hyvää ohjelmaa. Kuuntelee uutiset ja musiikki ja joskus pelata myös peli. Onko sulla PlayStation? Joo. Okei. Pleikka. Sulla pleikkaa tai sitten voi sanoa pleikkaria. Eli joskus mä pelaan pleikkaa tai pleikkaria. Joo. Okei. Joo, ja nyt tänään voi olla valitettavasti ikäviä uutisia ei ole, tai tänään aamulla jokun avasin uutiset, niin. Ei tullut mitään positiivista tällä kertaa. Aika usein valitettavasti uutiset ovat sellaisia, mutta ei niin pahoja kuin tänään. Joo, totta. Joo, mutta pelit ovat aina samoja. Joskus pelaan pleikkaa, pleikkaria, PlayStationia. Mitä sä
mitä sä seuraat? Onko sulla joku sellainen erityinen ohjelma, mitä sä seuraat televisiosta? Normaalisesti selko uutisia televisiota. Joo. Joo. Mikä nykyään minulla ei ole jotain Netflixin ohjelma, jota seuraa, mutta ennen, joo. Joo, eli tarkoitatko illalla ennen kuin sä menet nukkumaan? Vai ennen oli? Joo, joo. Ennen. Joo. Joo. Eli sä oot katsonut varmaan Netflixistä elokuvia, oletko? Joo. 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 Vähän sama mulla. Mä katson uutisia tavallisesti tai dokumenttielokuvia. Ja sitten joskus ystävän kanssa voi olla, että mä katson elokuvia, mutta en usein. En kovin usein, mutta uutisia kyllä seuraan. Seuraan joka päivä niitä. Joo. Joo. Ja myös minä seuraan joka viikko jalkapalloa peli. Joo. Olen Chelsea-fani ja sitten voi katsoa jalkapalloa. Joo. Mä olen täysi fani, mä fanitan, voi sanoa myös, että mä olen niin kuin jalkapallohullu ja voi, fani on ehkä sellainen, mitä käytetään paljon. Joo. Joo. Mites tämä, mikä tämä on? Se on radio. Kuunteletko sä radioa? Joo. Milloin? Yleensä minä kuuntelen aamuna, kun erään. Aha. Ylen Suomi tai Yle Puhe, koska minä haluan kuuntele uutisia. Joo. Tai toinen suomea puhuminen. Joo, joo. Onko helppo ymmärtää jo? Pystytkö sä ymmärtämään yli 50%, mitä he puhuvat? Joo, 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 yleensä. Kun minä en, jos minä en ymmärrä jotain sanaa, mutta minä ymmärrän konteksti sanomaan. Joo. Se on ihan paras tapa. Sinulla on tosi hyvä strategia ja tuota suosittelen kyllä ihan kaikille, jotka valmistautuvat kielitestiin tai sitten haluavat kehittää omaa sanavarastoa, koska juuri se, että siinä kontekstissa, siinä ympäristössä, tilanteessa situaatio auttaa sua ymmärtämään ja ne uutiset toistuu usein vähän samanlaisena, niin sä joo. Nopeasti opit sitä kieltä ja opit paljon uusia sanoja. Joo, joo, totta. Se on hyvä. Moni sanoo, että Yle Puhe on aika hyvä. Joo, koska puhe on koko ajan sitten voi ymmärrä mitä. Joo. Ja. Joo. Minusta ei puhu melko rauhallisesti. Joo. Rauhallisesti ja selkeästi. Joo. Joo. Ja sä et ole ensimmäinen, joka sanoo. Mä olen
kuullut, aika moni kuuntelee esimerkiksi, kun he ajavat autossa. Sä kuuntelet kotona aamulla. Kuunteletko sä autossa, bussissa, kun sä kävelet? Joo, minä kuuntelen, kun ajan autoni tai myös kun minä kävelen ja minä kuuntelen myös radio. Joo. Sama minulla. Mä normaalisti, kun ajan autolla, niin mä kuuntelen podcastia, kirjaa, uutisia, mitä vaan, mutta aina kuuntelen, kun ajan autolla ja kun olen kävelyllä. Minä haluaisin kuuntele myös podcasti, mutta nyt minä en vielä löytänyt hyvä podcasti selku suomeksi. Joo, kyllä niitä on, mutta voi olla, että ne on, osa voi olla sulle vähän helppoja, ja mun mielestä kaikista mielenkiintoisimmat podcastit ovat joku topic, joka todella kiinnostaa minua. Joo. Niin sitten kun joku topic on suuri kiinnostus, vaikka se on vähän vaikea, niin minä haluan kuunnella, jos esimerkiksi englanniksi tai toisella kielellä, niin ehkä se voi olla vähän tylsää, jos se on helppoa kieltä ja sitten se teema ei ole niin tärkeä itselle. Voi olla vaikea löytää sellainen, mikä on ihan just sopiva itselle, mutta täytyy laittaa pari linkkiä tähän alle. Niitä kyllä on ihan hyviä semmosia ihan Suomen opiskeluun tarkoitettuja podcasteja. Joo. No niin, nyt tulee sieltä Marina mukaan, katsotaas. Tässä on vielä lisää, ja nämä kuvat on nyt mistä? Mitä nämä on? Ensimmäinen kuva on paperi, uutisen paperi. Se on sanomalehti. Sanomalehti, joo. Paperiversio. Toinen kuva on toimittaja astattelu joku. Ja kolmas kuva on verkkoletti. Joo. Se on ehkä joku uutisapplikaatio tai verkkolehti on ihan hyvä. Tervetuloa Marina mukaan takaisin. Sinä pääsit kotiin jo. No joo, kiitos. No niin, hyvä. Hyvä. Me Michaelin kanssa alettiin puhua mediasta luetko sä lehtiä joka päivä tai katsotko uutisia internetistä? Katson joka arkipäivä selko suomen kielellä uutisia. Joo. Välillä luen Helsingin Sanomat tai Iltalehti. Välillä luen Hesaria tai Iltalehteä. Joo. Se on tosi hyvä tapa lisätä sanavarastoa, oppia uusia sanoja ja sieltä kun, niin kuin Michael sanoi äsken, niin jos konteksti on tuttu, niin on helpompi ymmärtää, vaikka se uutinen voi olla joskus vaikeampi. Joo. Seuraatko podcasteja? Um,
joskus kuuntelen podcasteja, joka on tehty Suomessa. Ja myös sen podcasti on helpolla suomen kielellä. Ja ymmärrän kaikki sanot. Ja se on auttavat. Minua, että ymmärrät, mitä sanovat Suomen radiossa, radiolla, en tiedä. Joo, radiossa. Radiossa. No, kuuntelen Suomen radiossa Yle Puhe. En ymmärrä kaikki sanot, mutta puhuvat nopeasti. Toimittajat. Välillä kuuntelen laulaja. No, se on kiva juttu, kun ymmärrän sanovat, joka olen oppinut. Joo, okei. Joo. Ja se, koska siellä on tavallisesti sä kuulet sanoja myös omalla kielellä tai samoja uutisia omalla kielellä, niin se on mun mielestä tosi, tosi hyvä tapa harjoitella kieltä, koska sitten sä voit ensin omalla kielellä, omalla äidinkielellä ja sitten suomeksi ehkä kuunnella saman uutisen, niin se on tosi tehokasta. Hyvä. No, nyt Michael, mä kysyn sulta ensin. Täällä on tällaisia tykkäyksiä ja sydämiä ja hymiöt on näitä merkkejä, että voi olla emojit, heidän positiivisia tai negatiivisia ilmeitä, niin mitä sosiaalisen median kanavia sä käytät? Minä käytän mikä se on? Instagramia, joo. Joo, Instagrami. Mutta meillä on myös Facebookin profiili, mutta en kautta sen monta vuotta. Ja minä kautta. Onko LinkedIn sosiaali media? Joo. Minä käytän sen joka päivä. Joo, käytätkö sä Twitteriä? Ei. Joo, okei. Eli sä käytät Insta ja LinkedInia ja sitten sulla on profiili myös Facebookissa, mutta et käytä sitä. Joo. Mä luulen, että aika monet nuoret ihmiset eivät enää Suomessa käytä niin paljon Facebookia, mutta sitten keski-ikäiset ja vähän vanhemmat käyttää enemmän ja sitten nuoret käyttää ehkä enemmän Instagramia ja sitten voi olla TikTokia tai Twitteriä tai muita kanavia. Mitäs Marina, mitä sä käytät? Mitä kanavia? Myös Instagram, Facebook, YouTube. No, venäläinen ВКонтакте. Joo. Mitä vielä? En muista.
Joo, niitä on tosi paljon. Mullakin on profiileja varmaan kymmeniä eri, mutta ehkä ne, joita käyttää aktiivisesti joka päivä, niin muistaa hyvin. Mutta... No, katson paljon Gimara-kanavia. Joo. Kanava. Joo, joo, se on myös sosiaalisen median kanava. Tosi olen kiinnostunut Gimarasta. Kiva kuulla. Joo. Ja mä ajattelen, että kaikista tärkeintä on näissä kaikissa kanavissa. Se voi olla Facebook, se voi olla Instagram, se voi olla TikTok, se voi olla mikä vaan. Siinä on se yhteisö. Että siellä on paljon ihmisiä, jotka sitten reagoivat ja sieltä tulee signaaleja ja sitten ne vaihtavat ihmisiä ja voi jakaa niitä. Se on kaikista kiinnostavinta. Joo. No, mennäänpä sitten vielä yksi eteenpäin. Ja Michael, onko sulla joku älykello? Joo, minä sain älykello vaimusta. Onko se nykyisin recently? Joo, no juuri, voi sanoa ehkä tässä. Joo. Mitä sä tykkäät siitä? Anteeksi. Mitä ajattelet siitä? Tykkäätkö käyttää? Joo, minä tykkään siitä, koska se muistuttaa minua, kun olen esimerkiksi istu liian pitkän aika. Joo. Joo. Ja, mutta en pidä nyt en muista. En pidä notifications all the time. Joo, en pidä koko ajan. Joo, sitten minä sammuta. Joo, mutta sitten kun sä haluat seurata jotakin, seuraat sun liikuntaa, seuraatko unta myös? Joo. Joo. Mutta ajattelen, että ihan hyvä, jos et seuraa ihan koko ajan. Joo. Entäs Marina, onko sulla joku älykello? En ostanut yläkello vielä, mutta se on hyvä idea, hyvä ajatus. Voi olla ostan tänä kuussa tai ensi kuussa. Joo. Mitä sä ajattelet, minkälaisia funktioita siinä täytyisi olla? Mitä sä haluat mitata? No, haluaisin mitata kuinka paljon unta. Joo. Ja kauan minä olen kävelyllä. Joo. Ja kuinka paljon vettä minä yön, jos mahdollisesti. Joo. No mitä vielä? No ensiksi sen funkcia. No sitten katsotaan. Niin, joo. Siellä siksi se ei ole ehkä ihan suoraan mikään media, mutta aika monet aktiivirannekkeet tai älykellot, mä kirjoitan tämän sanan
kollektiivi ranneke. Ne ovat myös sosiaalisia, eli niissä on sellainen funktio, että voi jakaa kavereille ja sitten siellä voi olla yhteisö ja se yhteisö voi tukea toisia. Mä itse en tykkää, en halua jakaa, mutta tiedän, että monet saavat apua siitä, että ne haluavat sitten keskustella, että tänään minä juoksin 10 kilometriä ja tänään minulla oli kuntosalitreeni ja se voi olla myös hyvä joillekin ihmisille. Joo, no sitten tässä on vielä nämä samat kuvat. Meillä oli täällä televisio, radio ja sitten voi olla jotakin erilaisia älykelloja, sosiaalisen median kanavat ja ihan traditionaalinen sanomalehti. Niin sanokaa, mitä näissä on sisällä? Mitä niissä on? Nyt voi olla vähän vaikea kysymys, mutta tässä on esimerkkejä. Mitä on televisiossa? Mika. Nyt ihan kumpi vaan. Michael, sä voit myös sanoa ja Marina voit sanoa ihan kumpi vaan. Mikä on televisiossa? Joo, mikä aparaatti se on, mikä siellä on sisällä? En tarkoita nyt konkreettisesti mitään johtoja tai elektroniikkaa, vaan mikä se produkt on, mitä on siellä television sisällä? Mitä se tuottaa? Se on lassi. joo, mutta en tarkoita sitä, vaan siellä voi olla esimerkiksi uutinen tai siellä... Kristalli. Joo, en tarkoita sitä fyysistä, vaan mitä se... Miksi sulla on televisio? Mitä se antaa sinulle? Televisiossa on uutiset, muutama sovellusta. Ohjelma, sarja, elokuvia. Joo, mitäs vielä? Joskus sellainen, mikä ainakin minua ärsyttää, jos niitä tulee tosi paljon televisiosta. Musiikki. No musiikki voi olla kiva, mutta siellä voi tulla sellainen lyhyt, pieni ja he haluavat myydä jotakin. Mikä se on? Mainoksia? Joo, mainokset. Joo, kyllä siellä voi olla musiikkiakin. Esimerkiksi näitä. Eli sä ostat television siksi, että sieltä tulee ehkä uutisia. Sä haluat katsoa uutisia, elokuvia, jotakin sarjoja ja... En usko, että kukaan ostaa televisiota siksi, että haluaa katsoa mainoksia. Joo. Voi olla, että joku ostaa, mutta en tiedä. Hyvä. No, entäs radio? Mitä radio antaa? No, uutisia myös. Myös, joo. Jotka me voimme kuuntelemme. Ja musiikki paljon. Ja uutisia muista maista. Joo. Ja lapsille ohjelmat. Joo, mä laitan ehkä radioon lasten kanavia ja sitten voisi olla tuolla televisiossa ehkä niin kuin puhutaan enemmän ohjelmista. Kyllä radio-ohjelmakin on, sitä käytetään, että sä oot ihan oikeassa siinä. Jos kyllä. Joo. Matkustamme, no, voin laittaa kanavaa lapsille, pojalle. Joo.
Joo. Kyllä. Joo. Hei, tervetuloa Jahia mukaan. Haluatko kommentoida myös? Haluatko puhua myös? Jahia. Jahia. Joo. Me saimme mukaan vielä yhden oppijan. Kommentoi Jahia vaikka chatissa, jos sä et halua puhua, niin sä voit tulla mukaan sitten, jos sulla on hyvä paikka ja haluat myös kommentoida. No, Michael, mitä sitten, mitä nämä sosiaalisen median applikaatiot antaa? Miksi sä ostat niitä? Komedia. Minä lue ja katso paljon komedia. Komediat. Joo. Joo, okei. Okay. Mitä vielä? Uutiset voi tulla, mutta en luotettava sosiaalimediassa uutisia. Joo. Joo, eli sun täytyy, kun sä katsot sieltä kanavista, sosiaalisen median kanavista sä katsot uutiset, niin sun täytyy olla mediakriittinen. Joo, joo. Joo. Hyvä. Mitäs vielä? Kuva. Paljon visuaalista materiaalia. Joo, joo, paljon. Ja voi musiikki myös ja nykyään Facebookissa on myös pieni ohjelma. Joo, pieni ohjelma. Yes. Joo, pienet ohjelmat ja sitten siellä on erilaista videomateriaalia. Joo. Ja sittenhän siellä on mahdollisuus myös tavata. Siellä on Meet. Joo. Ohjelmia. Joo. Voi ihan konkreettisesti soittaa kaverille tai sitten tehdä striimejä tai tehdä keskusteluja. Kyllä, joo. Ja vielä paljon muuta, ne on aika monipuolisia. Ja sitten jos on nämä älykännykät tai aktiivirannekkeet, niin sieltä sä saat myös dataa. Sä saat dataa sun fysiologiasta. Se myös siitä voidaan keskustella, kuinka tarkkaa se on ja onko se todellista. No sitten vielä Jahia tai Marina tai Michael, kuka vaan voi sanoa, mitä saa lehdistä, mitä sanomalehdessä on? Miksi luet sanomalehteä? Mitä sä saat sieltä? Informaatio. Mikä? Informaatio. Joo, kyllä. Ja myös uutiset ja mainokset. Joo. Pelli. Pelli myös. Joo, siellä voi olla sellaisia ristisanapelejä tai joo, joskus ehkä sudokuja tai joo, jotakin. Joo, totta. Kyllä, joo. Hyvä. Eli mitä siellä näiden eri median kanavien sisällä on. Ja sitten katsotaan seuraava vielä muutama sana ennen kuin mennään tuonne vähän pidempiin tehtäviin. Niin mitä ajattelette, millainen, tässä on muutama sana, mielenkiintoinen, kiinnostava, tylsä, ei kiinnostava, hauska, vakava. Sitten esimerkiksi tämän päivän uutiset ovat järkyttäviä,
pelottavia. Joku esimerkiksi musiikkikappale voi olla rauhoittava. Nämä ovat niitä sanoja, joiden avulla voidaan kuvata, mitä erilaisista median kanavista me kuullaan. Niin, ehkä voisit kommentoida jotakin näistä, esimerkiksi joku yksi elokuva, josta tykkäät, millainen joku elokuva on, ehkä joku podcast, josta tykkäät, millainen se on. Voit ehkä suositella jotakin ohjelmaa tai TV-kanavaa tai jotakin uutiskanavaa, jota mielelläsi seuraat. Niin voisitte ehkä kertoa kumpikin, haluatko Marina suositella meille jotakin mediakanavaa. Marina, sun mikrofoni on kiinni. Anteeksi. Joo, no niin. Minä etsin Yle Koulun kanavaa. Joo. Ja se on minulle tosi mielenkiintoinen. Aha. Koska voin opitella paljon uusia sanoja. Ja tässä kanavissa etsin myös osat kisassa. Ja katsoimme minun pojan kanssa. Ja se on tosi järkyttävä. Mm. Tosi järkyttävä, eli se on niin kuin sellainen pelottava tai kauhea. Eli tämä sana voi olla, ei ole oikea, järkyttävä, se on niin kuin... Vai onko se hyvä sellainen? Paljon positiivinen emotion. Ahaa, olisiko se liikuttava? Emotionaali, jo liikuttava. Liikuttava hyvä. Ja mahtava. Joo. Se oli hyvä. Joo, eli sä voit suositella sitä. Joo. Ootko Michael, katsonut joskus Ylen koulukanavaa esimerkiksi lapsen kanssa? Ei oikeastaan, mutta minä käytän Yle Areena ja katson Mummilaksoon aiemmin. Se on tosi hienoa. Ja puhuminen ei ole tosi vaikea. Ja joo. En ymmärrä, mitä tapahtuu aiemmassa. Joo, mutta mä ajattelen, Michael, että niissä muumi, en tiedä ohjelmista, mutta jos joskus luet kirjaa, niin niissä on monta tasoa. Eli vaikka se kieli on helppo, niin se on myös aikuiselle mielenkiintoinen, koska siinä on monta leveliä, siinä on monta tasoa. Ja mä tykkään myös tosi paljon muumikirjoista. En ehkä ohjelmia katso, mutta ne kirjat ovat tosi, tosi hyviä. Lapselle hyvä, mutta myös aikuiselle hyvä. Siellä on paljon filosofiaa. Joo, joo. Joo, kyllä. Ja siitä varmasti voi. Siinä on myös se konteksti mukana. Se on aina siinä situaatiossa se kieli, niin voi oppia tosi paljon. Joo. Hyvä. Haluatteko kommentoida vielä jotakin ohjelmaa? Mitäs uutiskanavaa katsotte mielellänne? Katsotteko Breaking Live tai katsotteko Suomen... No, Marina kertoikin, että sä katsot selkouutisia paljon, mutta...
Minä katson joka päivä yli uutiset. Joo. Selkum suomeksi. Joo. Ja kuuntelen radioita. Mm. Ja sitten vastaan, yritän vastata kysymyksiin ja sitten joo. Tarkistan niitä. Menikö oikein? Joo. Joo, joo, okei. Okay. Joo. Katsotko sä, Michael, Suomen kanavien lisäksi katsotko jotakin kansainvälisiä uutiskanavia? Minä luen BBC-uutiset. Joo, joo. Lika, nyt minä haluan viettää enemmän aikaa selkokanavalla. Okei, okay, joo. Joo. Ja no, joo, ehkä niitä on hyvä vähän sekoittaa, niin sitten saa sekä kielen että sitten sen tiedon. Mutta selkouutiset on kyllä tosi hyvä, jos haluaa nopeasti saada pääasiat sieltä, mutta mä katson myös sekä Suomen uutisia että sitten kansainvälisiä uutisia normaalisti. Minä luen, että selkosanomalehti tulee lisää tulevaisuudessa. Se on hyvä uutiset. Joo, joo. Joo, se on vähän sellainen, jos esimerkiksi Twitterissä on lyhyesti uutiset, niin selkouutiset on ehkä vähän sama. Siellä on, ihminen voi nopeasti katsoa uutiset sieltä ja ehkä ne ovat vähän luotettavia. Kuin sosiaalisen median uutiset. Jos olet autossa, tässä on nyt yksi dialogi, tämä viimeinen dialogi, niin ehkä me voitaisiin tehdä sellainen dialogi. Voisitteko kuvitella, että olette nyt autossa ja sitten siellä tulee jotakin musiikkia. Onko joku musiikki, mistä et pidä? Onko sulla joku sellainen... Marina, esimerkiksi onko sulla joku musiikki, mistä sä et tykkää? Esimerkiksi musiikki, rockista. Joo. Rockista. Joo. Ja Metallica. Joo, joo. Laitetaan sinne vaikka nyt metalli. Jotakin heavy metallia. Eli nyt radiosta tulee heavy metallia ja te olette autossa. Ja nyt Marina, sä haluaisit sanoa Michaelille, että sä et halua kuunnella tätä. Mitä sä sanot? Kyllä. En halua kuuntele sitä musiikkia. Voisko laittaa pois? Laittaa kiinni, joo. Joo. Erilainen kanavia. Kanava. Joo. Tai te muut, как muuta hiljaiset. Tai laita hiljemmalle. Tai laita hiljemmalle tai ihan hiljaiseksi. Joo. Eli voisitko laittaa kiinni, voisitko vaihtaa kanavaa tai voisitko laittaa hiljemmalle. No Michael, mitä sä sanot? Mitä vastaat? Tule pois. Ei se mitään. Minä en pidä myös heavy metallista. Minä vaihtaa kanavaa. Mm.
Biden, joo. Biden. Joo, no teillähän oli sitten sopuisa automatka. Mä en tiedä, onko teillä samanlaisia kokemuksia, mutta mulla on paljon silloin, kun mun lapset olivat pieniä, niin aina oli väärä kanava autossa ja aina tuli tämä sama tilanne. Hei, otetaan vielä. Kello alkaa olla jo tosi paljon, mutta mulla on täällä, ei oteta nyt tilanteita, vaan otetaan täältä yksi mielipideasia. Ja katsotaas, saisitte ehkä kertoa vähän, jos ehdit katsoa, niin voi olla ihan mikä tahansa. Kerro sun mielipide, mitä sä ajattelet esimerkiksi, tykkäätkö sä katsoa mieluummin livestream vai tykkäätkö katsoa tallenteen myöhemmin? No sit jos sä katsot jonkun videon esimerkiksi, niin mikä saa sut klikkaamaan sen kiinni, mistä sä et tykkää, tai sitten toi F, minkälaisia elokuvia tai mediaa on kiva katsoa esimerkiksi ystävän kanssa yhdessä. Voit valita joku näistä kirjaimista ja voit sanoa sun oman mielipiteen vielä tähän lopuksi. Tämä on viimeinen tehtävä tänään. Haluatko Michael aloittaa? Löytyykö sopivaa näistä? Joo, minä yritän se. Okei, joo. Minusta se on tosi kiinnostava. Haluan kuulla. Joo. Mielestäni on hyvä, että minä lopettaa television katsominen aikaisin, jos minä haluan saada hyvä nukkua. Sitten, kun kello täyttää 10, minun täytyy sammuttaa televisio ja mennä nukumaan. Okei, eli sulla on tällainen itsekriittinen tai ehkä sellainen niin kuin terveysasia tuossa, että mikä saa sinut lopettamaan esimerkiksi videon tai television katsomisen. Tosi hyvä, kiitos. Entäs Marina, onko sulla, mistä sä haluat sanoa mielipiteesi? No esimerkiksi... Mitä? Medioita? Toi F, joo. Mitä medioita on kiva katsoa esimerkiksi yhdessä ystävän kanssa? Okei. Okay. Minä olen sitä mieltä, että on kiva katsoa ystävän kanssa tai perheen kanssa sarjeja tai leffa, joka naurattaa meidän yhdessä. Kyllä. En tiedä esimerkiksi, mutta myös hyvin
jos perhe katso mumitrolli. Siis joo, joo. Esimerkiksi mumeja. Mumeja, koska se on esimerkkejä meidän elämästä, mitä voin tehdä eri tilanteessa. Joo. Erilaisessa tilanteessa. Joo, se on helpompi sanoa eri tilanteissa, niin sitten ei tarvitse niin kuin molempia sanoja taivuttaa. Että sä voit sanoa kyllä erilaisissa tilanteissa, mutta eri tilanteissa on ihan sama. Joo, se on. Se on vähän lyhyempi. Lyhyempi, parempi. Joo, niin. Niin minäkin sanoisin, kyllä. Joo, hei hyvä, kiitos. Nyt tänään ei ehditty katsoa näitä deittisovelluksia ja muita näitä on. Media on nykyään aika iso ja laaja ja siitä voisi puhua monta tuntia, mutta tänään ehdittiin vähän katsoa. Ja mä voin laittaa tämän materiaalin linkin tuonne alle, jos sulla on joku kaveri, jonka kanssa sä voit vielä puhua lisää. Tässä on paljon kysymyksiä mediasta ja kaikista voisimme jatkaa keskustelua vielä. Mutta hei, paljon kiitoksia, kun tulitte mukaan tänään. Kiitos. Hei hei. Hei hei.